Morjesta vaan kaikille. Mä oon käyttänyt näitä GoPro-kameroita jo pitemmän aikaa, kun on kuvaillut näitä mun YouTube-videoita. Tässä on nyt tää viimeisin GoPro 10 ja nyt olisi aika vaihtaa uuteen kameraan. Mulla on ollut näitä erilaisia GoProita. Tää on ensimmäinen GoPro 5. Näissä on aika muuten ero. Mutta miksi mä nyt on vaihtamassa GoPro-kameraa uuteen, niin tää ei oikein toimi enää tässä minun kuvauksessa. Tämähän tekee aika hyvää jälkeä kyllä tää GoPro-kamerakin, jos on riittävästi valoa, mutta pimeässä kun kuvaa, niin GoPro alkaa se vakautin heilumaan ja sillä ei oikein pysty edes sisätiloissa kuvailemaan. Ja äänenlaatukin on aika surkea. Mulla on tähän se media modi, mutta se ei ole hyvä ja tämä GoProhan myös ylikuumenee aika helposti, että sillä ei kovin kauaa pysty kuvaamaan, kun se on jo ihan tiltissä. Mutta tää on 3 vuotta kuitenkin suht hyvin toiminut, mutta tiettyjä ongelmia tässä GoPro-kamerassa on, eli en ole niin tyytyväinen ollut siihen ja olisin ehkä halunnut ostaa uuden GoPro, koska on ollut aina GoPro-kannattaja, mutta nyt on aika vaihtaa merkkiä ja tilasin uuden kameran, niin lähdetään unboxaamaan tätä uutta kameraa ja katsotaan minkälainen sieltä oikein tulee. Tässä ei tarvinnut eli tämmönen DJI:n Osmo Action 5 Pro kamera. Ja tää on seikkailijan paketti, Adventure Combo. Tässä pitäisi olla tämmönen jatkovarsitikku ja sitten 3 akkupatteria ja sitten pattereiden latauslaatikko. Miksi mä sitten valitsin tämän DJI:n? No, mulla oli muutamia muitakin vaihtoehtoja, mutta tämä niin kuin osoittautui parhaaksi. Siellähän olisi tulossa uusi Instankin kamera, Insta 360 Ace Pro 2, mutta tässä on kyllä tässä DJI:n tämä ekosysteemi on aika hyvä, että on hyvät mikrofonit ja miten tämä nyt oikein aukeaa. Ja tällä pitäisi pystyä kyllä kuvaamaan ihan tosi pimeässäkin, että tässä ei ainakaan mitään sellaisia ongelmia ole ja kamerassa pitäisi olla aika hyvät akut. Ja tämä kamera ei pitäisi enää ylikuumentua, en tiedä sitten. Jotakin pittinopeusongelmia tässä kamerassa on, mutta ne pitäisi kai jo seuraavassa päivityksessä korjaantua. Mullahan ei ole oikein kokemusta tästä DJI:n kameroista, mutta katsotaan minkälainen tää on. Laitetaan tuohon noin ja täältä otetaan tää kamera boksi. Siellä on tuommoista kuiviketta. Hetkonen. Tässä, mikäs tää on? Tässä, katsotaan mikä tää on. Tää on hyvin on pakattu. No, tässä on tämmönen kotelo, suojakotelo. Mitäs täällä on kaikkea muutakin sälää täällä sisällä. Mutta siinä on suojakotelo tuohon Action kameraan. Sitten täällä on joku kiinnike, tai miksikä näitä nyt sanotaan. Perhana, kun on
tiukas. Tämmönen kiinni. Nämähän on käteviä tässä DJI:ssä, että on tämmönen magneettikiinnike. Mitäs nämä on? Näistä minä en tiedä mitä nuo on, mutta tässä on kuitenkin tämmönen magneetti, ja tuo voi laittaa päähän. Tässä sinne. Sitten tässä, mitäs täällä on? Täällä on näitä ruuveja. Ruuveja löytyy. Ja sitten itse kamera. Tämmönen. Aika hieno. Hienon näköinen kamera, joo. Tolleeko se menee siihen? Joo, kato tolleen no. Tolleen se menee. Kai se pysyy tossa. Joo. Täytyy kyllä vähän opetella, kun on aika tiukka. Pitemmän aikaa käyttänyt noita GoPro-kameroita. Miltäs tää? Se on pikkusen pienempi kuin tää GoPro 10. Laitetaan se tuohon noin. Mitäs lisähärpäkettä täällä oikein on? Ai joo, täällähän oli tää jatkovarsitikku. Laitetaan boksi tonne. Tää on 1,5 metrinen. 1,50 m pitäisi olla tää selfie-tikku, tai miksi tätä sanotaan. Tää tuli tässä kombossa mukaan. Aika kivan tuntuna. Ja sitten täällä on mitäs täältä löytyy? Täältä löytyy uusi kiinnike. Onko tää samanlainen kuin tuo? Se on vähän pitempi. Joo, se on vähän pitempi. Sitten USB-C-johto, tämmönen pikkunen tai mikä toi on. Sitten löytyy pitää toi appi pitää downloadata, ladata ja sitten varmaan rekisteröityä sinne tänne DJI:n palveluun. Tää kompohan maksoi 500 €. Tässä jotain tarroja, manuaaleja. Laitetaan siihen, ja tässä oli sitten tää lataus hässäkkä. Latausta. Oi, katos. 1950 amperisia, milliamperisia vai mitä noi on. Tällä pitäisi pystyä käyttää kameraa kuvaamaan 3-4 tuntia. Tää on aika hieno tää latauslaatikko tälle. Mites tää nyt? Onko näissä virtaa? Vähän samanlaisia kuin GoPro. Nyt kyllä GoPro saa turpaa tässä Action-kamera markkinoilla. Lähteekö se käyntiin? Kato, lähti se. Täytyy tätä alkaa sitten laittaa asetukset kuntoon. Mutta tämmönen video, jos tykkäsitte videosta, niin laittakaa peukku pystyyn ja tilatkaa kanava. Ei muuta kuin kiitoksia ja moi moi!